Nyt on kelkkaa vähän kallistettu ja nyt koitetaan saada nuo ohjausvarsien suojakumit tuolta rikkinäiset pois ja uudet sinne tilalle. Ja sitten varmaan koitetaan saada nuo vanhat, mitkä olisiko nuo joku olkatapit vai mitkä ne mahtaa on, ne vanhat pois tuolta ja suksien mukaan tuli uudet, ne vaihdetaan nekin siihen tilalle. Ja yritetään nuo saada kingerrettyä tuolta ensimmäiseksi pois. Siellä olisi nyt kolmen ruuvilla uusi systeemi kiinni. Saa näkee kuinka vähän siellä kestää, mutta kestää sitten mikä kestää. Et siellä on nyt kumi, haitarikumi ohjausvarreja, se mahtuu tuossa, liikkuu siihen, mitä se kuuluukin. Sitten siirrytään toisen puolen pari. Nyt sain ne haitarikumit laitettua ja rupesi kattoo ne näitä ohjaushässäköitä. Täällä onko nyt sit vaikka näitä olkatappeja tai mitkä nyt sit onkaan virallisesti, mutta suksien mukaan tuli toiset, mutta niissä oli tuo poorit paljon hienompi jakoset, mitä näistä vanhoisia. Täytyy nyt koittaa nämä vanhat nuo tapit saa laitettua tästä vähän paremmalla hapella. Pikkasen ruostetta oli täällä, ei ole ihan joku kuski käyttänyt ihan hirveästi vaseliiniin näissä vehkeiset. Teiköhän se tästä, kun vähän putsaillaan ja plaaksaillaan tätä, saada vielä liukkaasti kulkeva ohjaus tähän. En ole varmaan ikään ehkä laittanut vaseliinia kelkkaa ollut mulla 99 vuodesta saakka kuitenkin. Ja tietysti kilometrejä käynyt, ei mitään ihan yllättömästi ole tullut. Kuiteskin vähän huonolla huollolla ollut. Räkliiniin vähän saisi vanhat paskat tuolta mäjellä. Vedetään uudet vaseliinit sen jälkeen sinne. Eiköhän se piisaa. Niistä mopolla mahdottomia. Sitten oli tämmöinen pari lätkä tonne ja pistetään tuosta ensivoiteluun vähän sisuöljyä. Yeah.
rinkula ja sitten lyödään tämä siihen ja taas. Sitten tulee selkärirengas sinne. Tämäkin vähän huonolla hapella. Jaksano alkaa kääntelee noita seekeripihtejä toiseen suuntaan. Eikö se ole siellä? Vielä vähän ylempää. Korkki päähän vielä. Silleen. Sitten löydään uudet vaseliinit sinne. Nyt rupeaa tulee ylhäältä. Ylhäältä läpittejä. Jees. Taas vielä tuo toimii. Kyllä. Jeps. Vanhat vaseliin. No niin, sitten ei tarvitse sitä kuin sukset paikalleen vielä sinne ja sitten alkaa säätelee tota ohjausta ainoastaan, että siitä puuttuu nyt sitten se yksi tämä pallonivel tuolta toiselta puolelta. Se joudutaan vielä odottelemaan, mutta nyt saa kelka tiputtaa siitä alas. Mä vielä suksiin lait siihen paikalleen. Tiputetaan kelkka siitä alas ja laitetaan sarviin vaikka pehmusta, kun se sieltä vielä uupuu. Taas karreltu paskareltu sitten tuohon tuo tankopehmustakin. Siihen oikein ihan viimeisen päällä istuu. Täytyy vetää tuohon vielä nippusiteet niin kuin siinä on ollutkin joskus. Sitten rupeaisi olemaan niin kuin pikkuhiljaa mallillaan ja tuo sukset saa paikalleen. Ehkä kaasua tarvii vähän
pyöräyttää alaspäin tuosta tota kaasukahvaa. Jarrukahvaa sitten taas vähän ylöspäin. Semmoiset pienet säädöt vielä. Joka koittaa, jos lähtis näin isomman paskan tosta pois. Tulee niinku uus tästä härpäkkeestä. Eipä täällä tietysti kilometrejä paljon on tullut vielä, mutta kyyti on ollut senkin edestä sitten. Tuo parempi puolisko osaa aina soittaa silloin, kun sitä on jotain tekemässä. Hän on siinä hyvä. On hän monessa muussakin, mutta ajoitus on aina hyvä. Tästä ala piisaamaan ja katsotaan sitten lopu, kun saadaan sukset paikalleen ja tässä vähän tuota konehuonettakin pestää, että se on karmees kunnossa. Silikoonilla oikein loput, kun saadaan kone kunnolla kasaan. Nyt oli ihan kiva häärä, kun kaikki tota asennukset meni sellainen niin kuin kerrasta oikeastaan. Viimeisen päällä ja tota ei mitään isompi tökkimisiä ollut, vaikka tässä ne osaa puuttuu vielä, mutta ihan hyvällä mallilla. Muuten, että jos vielä lunta tulee lisää, tai kyllä noillakin lumilla pääsee ajelemaan, mutta kyllä tota vielä testaamaan päästään. Sitten saadaan vielä pohjoiseen, kun tulee sen seuraavaksi asiaan. Niin jättää sinne, siellä on ainakin lunta.